uutta Chromaan buildia tota Archonin tota tiputukseen. Archon Boreal serves only the Ram. He cares nothing for the trusted servant that carries him. The name I once called brother. Destroy Boreal. Idean puolesta. Puilta. Räjähdys pois sieltä tuota ja minä rakkaan slash ja flash ja sieltä siitä tuota ja tuli kymmenen pois. Strike fast, use cover, and do not let him heal. Toi tuli sähkökkäin ihan. Miten paljon tämä? Sentient fighters can adapt to your attacks. Hit them with something else. They will open this gate, even if their bearer is dead. Sieltä? Niin, niin tota... Tietenkin käydä mua hakemassa säästellä tota pennoa. Miten porreja on niin sieltä? Tähän on tosta oli.
keippi on ihan hyvä, mutta on ollut kompaa. Tää on itessään tää HD-ainen keippi tuota. Ihan muodon vuoksi, koska mikä voisi olla nöyryttävämpää kuin joku, joka tehtää omaa. Positiivinen, että tällä runeilla nyt ei vielä toiseksi tullut sellaista ihan liian lähellä piti tulla, mutta mulla oli tossa aikaisemmin, mutta oli sellainen, että musaatti vaan enkuttais niinku ihan nimenomaan koska aura-efektistä tai tommosesta, ja sitten pennolla piti nostaa pystyyn, niin meni pikkusen vähän liian niukalle omaan mieleen, kun tässä kun tiput kerran, niin se on sillä sellainen. Solitary. He seemed to think himself above us and recognized the ram alone as an equal. To be mutilated like this, turned into a weapon, was humiliating for him. Hirveä spämmi.
tämän paskaa. Hyvä. Boreal is down. Narmer's spying eyes have been torn out. Excellent work. Silloin kun ne rupeaa spämmiin noita kupla, avusta, kupla, avusta. Yeah. Turhaa aikaa siitä. No, siinähän se. Siinähän se kupsahti. Joo. Puilti toimii.